Olen ehdolla keskustan puheenjohtajaksi ja tästä ehdokkuudesta seuraa suoraan myös se, että olen valmis kaikkiin niihin tehtäviin, joita keskustan puheenjohtaja saa hoidettavakseen myös pääministeriksi. Toimintatavoista olen keskusteleva ja kuunteleva johtaja, mutta pistän itseni likoon. Virtaa ja voimaa riittää ja osaan myös nimenomaan johtaa edestä. Se on puheenjohtajan tehtävä, vaikka joukkuepeliä ja politiikassa pitää paljon pelata. Meillä pitää olla hyvää osaamista, tutkimusta ja tuotekehitystä. Ja meidän pitää pitää tästä koulutusjärjestelmästä huolta, niin että kaikilla suomalaisilla on mahdollisuus kouluttautua, ei pelkästään siihen ensimmäiseen ammattiin, vaan myös sitten työuran aikana, niin että meillä riittää osaajia eri aloille. Ja kolmas tärkeä kysymys on sitten se, että me otamme tämän koko Suomen voimavarat käyttöön. On sitten kyse täällä aikaisemmin mainituista ikään kuin uusista aloista, jotka nyt ovat avautuneet, eli kaivannaisteollisuudesta, mutta näistä meidän vahvoista aikaisemmistakin valteista, metsäteollisuudesta, metalliteollisuudesta, ja hyödynnämme tämän maan voimavarat myöskin tuon bioenergian käytössä. Siinä meillä on erittäin paljon potentiaalia, jos ajatellaan niitä mahdollisuuksia, joita tulevina vuosikymmeninä on, myös maailmanlaajuisesti tämän osaamisen hyödyntämisessä, niin siinä kyllä avautuu aivan uusia tapoja luoda sitä työtä, talouskasvua ja yrittäjyyttä tähän maahan. Miten te aiotte nurmata keskustelua? No, mä oon päässyt 4 kertaa eduskuntaan ja poliittisella uralla edennyt kohtuullisen hyvin, niin eikö se riitä jo aika hyväksi meritiksi? Sanoin tuossa muutama viikko sitten julkisesti, että sinipunaa valmistellaan. Sanoin sen siksi, että ihmiset ajoissa ennen vaaleja muistaisivat ja tietäisivät, että keskustalaiselle hallituspolitiikalle on muuten vaihtoehto. Ja se vaihtoehto on sinipuna. Se on kokoomuksen ja SDP:n yhteishallitus. Ja se muuten myös toteutuu, ellei keskusta ole riittävän suuri ja vahva. Nyt ei todellakaan pidä unelmoida mistään tappion ihanuudesta ja opposition ihanuudesta. Julkisen talouden väistämätön kunnostus antaa sinipunalle tekosyyn käydä jälleen kerran perheiden, kuntien, maatalouden ja perusturvan kimppuun. Ja opposition haikailun sijaan meidän keskustassa on oltava valmiina vastuuseen myös seuraavalla vaalikaudella uusin voimin ja uusin tavoittein. Aloitetaanpa mekin katsomalla tätä kaunista riviä täällä. Mikä on se asia, jossa sinä mielestäsi erotut heistä kaikkein eniten? Eiköhän se oli itsestään selvää sukupuolen perusteella. Olen ollut suuressa maailmassa miehet viestittävät kravateillaan ja naiset korullaan tai pukeutumisellaan. Mitä tämä lähellä SDP:n punaista oleva sukuvalintamme kertoo? Tämä kertoo värianalyysistä, henkilökohtaisesta. Ensimmäisen kerran sanoissa vaaleissa vuonna 1988. Minkälaisia ajatuksia päässäsi on, kun käyt kaupassa ostamassa ruokaa? No yleensä mulla on päässä se ajatus, että äkkiä lapsille ruokaa. Että mitä hän ottaisi, että saisi sen ruoan mahdollisimman nopeasti valmiiksi. Mutta totta kai myös kotimaisuus on sellainen, joka on ykkösenä mielessä. Vähän niin kuin, että luomua nopeasti kärryy ja kassalle ja ulos. No ostan luomua, mutta ostan myös näitä kotimaisia puhtaita elintarvikkeita. Ei tarvitse olla aina luomua. Oletko koskaan joutunut elämässäsi sellaiseen tilanteeseen, että olet oikeasti joutunut laskemaan rahoja kaupassa, markkoja tai euroja? Mitä on rahoista? Tulemaan toimeen hyvin pienellä budjetilla? No kyllä opiskelin ja tietenkin opiskelijabudjetti oli hyvin pieni, opintoraha ei ollut silloin kovin kummoinen. Toki lainaakin otin, että muistaakseni 50 000 markkaa minulla oli opintolainaa, kun opintoni päätin. Eli niukkasbudjetilla opiskeluaikoina tuli elettyä.
pääministeri Mari Kiviniemi. Mitä se kuulostaa? Hyvin luonteva. Minua hirvittävästi kiinnostaa, että minkälaisia naisellisia keinoja politiikassa voi käyttää, jos tulee oikein tiukka paikka. No, mulla on tämmöiset aika suippokärkiset kengät, että mä tunnustan, että joskus tekee mieli potkasta nilkkaa, että kannattaa muistaa. Tarvitaan hyvä ohjelma, hyvä joukkue ja hyvä henki. Ja näiden kaikkien kolmen osalta tuo seuraava puoluekokous on kyllä erittäin merkityksellinen. Ohjelma tehdään tavoiteohjelman muodossa ja siinä on tärkeää, että me pystymme luomaan sen tien ulos taantumasta, luomaan uutta yrittäjyyttä ja työtä Suomeen, hyödyntämään ja ottamaan käyttöön koko Suomen voimavarat ja olemaan oikeudenmukainen sekä tästä koko Suomen näkökulmasta että myöskin se sosiaalisen oikeudenmukaisuuden näkökulmasta. Maatalouspolitiikassa huomioidaan myös Suomen kaltaisen maan erityisolosuhteet ja nythän tullaan, itse asiassa komissio antaa esityksen ensi syksynä uusista rahoituskehityksistä ja niillä tulee olemaan merkitystä myös koko maatalouden osalta, mutta totta kai meidän pitää myös kotimaisin toimin huolehtia siitä, että meillä säilyy kilpailukykyä ja kannattavuutta. Kaikki se, mitä kansallisen tuen piirissä ja kansallisin toimin voidaan tehdä, niin pitää tehdä. Tämä on keskustalle tietenkin äärimmäisen tärkeä kysymys. Erityistä huomiota kiinnittäisin kyllä tämän tulevan vuoden aikana myös siihen, että miten me estetään syrjäytyminen. Miten huolehditaan siitä, että tämän taantuman aikana sille ladunparteen ei jäisi niin moni kuin jäi 90-luvulla. Sitten tähän joukkuetyöhön, niin ilman muuta haluan, että puoluejohto on hyvä joukkue. Ja haluan niitä vastuita myöskin jakaa, varsinkin pääministerin tehtävässä pitää hyödyntää koko sitä puoluejohtoa. Kuvaile luonnettasi. Mä olen määrätietoinen, harkitseva ja asioihin perehtyvä ja oikeudenmukainen. Kyllä olen joukkuepelaaja. Mielestäni politiikassa pitääkin olla joukkuepelaaja. Tämä on yhteistyötä ja keskustellen pitää ne päätökset pystyä tekemään. Mutta sitten kun se linja on löydetty, niin kyllä sitten johtajan pitää myös joukkoja johtaa edestä. Haluaisin tehdä tästä puolueesta entistäkin avoimemman sellaisen, jonne on helppo tulla ja jossa on helppo olla.